demo-mätkä. Varmaan kuulut aika hirveyttä, kun me teemme Thank you.
kitaralla soittaa? Se eikä muuta. Tai ainakin mä oon helvetin hidas peukuttaminen eikä ollenkaan. Mut se nyt muutenkin on mun mielestä seksuaalivähemmistöläisten puuhaa. Ei millään paha. Alamies. No joskus semmosia kurippalaa, tosi just noita liit on ihan sormitteen. On ne kyllä helvetin pitämät paljon tylsiä, niin, mutta joskus on totta, no, tunne niinku. Vähän vaasteikkoja, mitä erilaisia. Tai jotain. Erilaisia pattereita. Tai sit just näitä neljä yrittää minimoida niinku tota liikettä. Antanut meikäläiselle enemmän. No, mitä mä kävin kitarakouluun, niin muutaman vuoden tommosella yksityisellä sällillä. Tarkoitti mulla just ihan niinku perusmoodit ja sitä. Ja se lähti hirveästi bluesboxella. Ihan toi perusta. Ja sitten kaikki nuo asteikot sun muu. Mut sit tota, joo, moodeja jonkin verran sointua oppii, mut sitä mä kyllä sitten ei oikein toi sointuja. Kikkeli jaksiikin ollut semmoset musaat vaan, eli ollut 70-pistolliset kuuntelulla. Ei lähtenyt jatskipinä puraseen, mutta klassiskipinä on purassa. Myönnäkin joku pahva. Vittu, kun se ei saa puhtaan. Tässä on niinku. Tässä olisi pari naivun kieli, kun tulee selän. No, nyt se on ollut semmonen mekaanisen salainen juttu, mitä mä olen päästä soittamaan. Tai sulla on leikku tälleen, että teet semmosia riffejä perkele, mitä niinku taas itsellä on ihan perkele. Sori muuta. Näinkö? Joo. Onneksi ihan samalla voi olla tää äsken. Kokeillaan. Eli toisena siinä on meikäläisen riffi, Aleksi säkeistö, Kimin kertosää ja Roopen pala. Mennään siinä järjestyksessä. Kaksi riffiä.
Joo.